Morjesta Etelä-Lapis kaikille rakkaille jatsilaisille. Tänään asia tietysti 6. päivä heinäkuuta 2024, kun kotiottelu alkaa kello 16, niin silloin Vanimassa kello 15 tunti ennen se tarttaa Porin kaupungin kauppatorille. Tervetuloa kaikki jatsilaiset sankoin joukoin kannustamaan meidät punakeltaiset Porin FC jatsimme kotivoittoa. Tärkeä se kotivoitto on silloin niin marssiin kuin myös otteluunkin. Alle 15-vuotiaat pääsee otteluun ilmaisesti, muuten eläkeläiset on 13, jolle me väärin, mutta 13 euroa ennakkoon se on halvempi 3 eurolla tai olisi se 4 eurolla. Kuitenkin tervetuloa kaikille jatsilaiset sydämet. Tervetuloa. Moro.